At the center of all love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Good morning to everybody. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our today morning's meditation. Today we have the meditation upon the preparation for the reappearance of the Christ. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tämän aamuiseen mietiskelyyn, joka koskettaa mietiskelyä Kristuksen jälleen tulemisen valmistamiseksi. This great being whom we call Christ, but in other religious groups are called in different names, is the one that almost all of on our planet are waiting for. Olento, jota me kutsumme Kristukseksi, on hän, jota melkeinpä kaikki odottavat maaplaneetalla ja joka muissa yhteyksissä ja uskontokunnissa kutsutaan sitten muilla nimillä. I think the most important for us is to really know somehow the Christ in our heart, know his vibrations, recognize the vibrations of him. Luulen, että kaikista tärkeintä meille on tunnistaa hänen värähtelynsä, tiedostaa kuka hän on. It is said in the Bible and in many scriptures that before his coming there will be many false Christs. Sanotaan kirjoituksissa ja Raamatussa,
että ennen hänen tuloaan tulee ilmentymään monia vääriä kristuksia. I think one of these ideas for us is to question from ourselves, do I really know the Christ? Ehkä yksi tärkeimmistä kysymyksistä meille on kysyä itseltämme, tunnenko minä todella Kristuksen? During the Middle Ages, many of his teachings were tortured, they were turned around, very violent. Church became some institute which was just hunting the wrongdoings of human beings, but was doing itself very great harms towards humanity. Keskiajalla hänen opetuksensa vääristyivät ja kirkko etsi väärintekijöitä, mutta ei huomannut malkaa omassa silmässään. And today we have advanced societies which are much more concentrated upon the physical plane and material things, and Christ child and Christ adult is forgotten. Nykypäivän yhteiskunnissa, edistyneissä yhteiskunnissa Kristuslapsi ja aikuinen Kristus on monelta osin unohtunut, kun keskittymme vain fyysiselle tasolle ja materiaalisiin asioihin. For us disciples, his coming is the most important thing. Meille oppilaille hänen tulonsa on kaikista tärkein asia. We all have been coming from huge quantities to prepare the way for him. Olemme tulleet suurissa ryhmissä, suurin joukoin nyt valmistamaan hänen työtään. Also, this time is called the time of the forerunner, like in 2000 years ago. John the Baptist was the one who was preparing the way for him, and now the group is the John the Baptist. Tätä aikaa kutsutaan jälleen tulemisen ajaksi, edelläkävijöiden ajaksi, samalla tavoin kuin 2000 vuotta sitten hänen edellään kulki Johannes Kastaja. Nyt Johannes Kastaja on ryhmä, joka kulkee hänen edellään. And we all need to do something for the reappearance of him. Meidän kaikkien tulee tehdä jotain hänen jälleen tulemisen valmistamiseksi. This meditation is given by DK, and we will have this meditation on Thursdays as he has been suggesting it. Tämä mietiskely on mestari DK:n antama ja se on tarkoitettu tehtäväksi aina torstaisin, kuten meillä nyt tälläkin kertaa on. For this meditation you need paper, your notebook and pen or your computer. Tämän mietiskelyn tarvitset paperia tai muistinpano vihkoa ja kynää tai tietokonettasi. And we have been suggesting that you will write your insights down, and then because we are going to follow this meditation rhythm until the end of the forerunners at least. So that is our goal. So then it is easy for you and good for you to study your notes, what has been coming along the way. Tämä mietiskely on tarkoitus meillä pitää tämän edelläkävijöiden ajan loppuun asti. Ainakin se on suunnitelmissa ja sen tähden olemme suositelleetkin, jos haluatte pitää kirjaa näistä sisäisistä näkemisistä ja viesteistä ja lukea sitä pitkin matkaa.
se voi olla varmasti hyvä ajatus. So now we will start our meditation in the way that we first visualize the network of golden triangles covering the entire planet and try to see this network really livingly. Aloitamme ensin visualisoimalla kultaisten kolmioiden verkoston, joka kattaa koko planeetan, ja pyrin näkemään se oikein elävänä. Focus now on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. If you have many triangles, you can quickly visualize them. Jos sinulla on monta kolmiota, voit nopeasti visualisoida ne. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Let us feel the change in etheric environment when we visualize this flow. Tunnista myös se eterinen muutos, joka tapahtuu eterisessä ympäristössä, kun visualisoit tämän. Also we feel how this is happening in the group as well. The love and goodwill passes through the members of this group. Tunnemme, kuinka rakkaus ja hyvän tahto virtaa ryhmämme kautta. Now we have achieved a positive and intended personality quietness. Olemme nyt saavuttaneet positiivisen ja aiotun persoonallisen hiljaisuuden. Formulate clearly to yourself in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. Number 1. As a member of the new group of world servers, what is my specific, fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on minun erityinen, pysyvä aikomukseni tämän hetken sieluuni olevassa omistautuneessa yhteydessä?
is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskittäytynyt ja esiin tuotu persoonallinen päämääräni linjassa hierarkisen tarkoituksen kanssa, siinä määrin kun minun on se sallittu tietää? Have I, in my own personal daily life, earned the right because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa persoonallisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden, johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Let us now say the following with deep thoughts and intention. Lausukaamme nyt seuraava syvin ajatuksin ja tarkoituksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Let us meditate these important words and ideas
Mietiskelkäämme nyt näitä tärkeitä sanoja ja ajatuksia. Visualize now the world situation as best you can and in terms of your major world interest, and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with the dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. See now here and there points of brighter light, where members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Näen nyt siellä tällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now, visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo.
see it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in men. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us now say the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskelen nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Ymmärrämme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his reappearance. Mieti ja kuvittele hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
And let us say now the second stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt toinen stansa suuresta invokaatiosta. From the point of love, within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteistä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as you can do these things, you are attempting to blend your personal will with the divine will. Oivalla, että siinä määrin, kun kykenet tekemään näitä asioita, pyrit yhdistämään persoonallisen tahtosi jumalalliseen tahtoon. Let us say the third stanza from the Great Invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men
the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Let us now consider practically what we can do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt, mitä käytännössä voimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. And we end by envisioning how we are all standing together in His name and working together consciously, supporting each other and giving
our own strength to each other. Lopetamme vision, jossa näemme, kuinka kaikki työskentelemme yhdessä. Annamme voimamme ja tukemme toinen toisillemme. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimeesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us now sound 3 times Om, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt 3 Om, omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistamistyöhön. Dearest friends, thank you very much for your participation and for your beautiful presence. Kiitämme teitä kaikkia läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow we will continue at the same time with the webinar, which is again for the work of glamour work, dissipation of glamours in the world. Huomenna jatkamme tähän samaan aikaan webinaarilla, joka sitten on taas tuohon harhoihin liittyvää työtä. We welcome you all tomorrow as well. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi myös huomenna. And now we wish you wonderful day or night and namaste from Finland. Toivotamme teille kaikille oikein ihanaa päivää. Namaste. When
to